Tervehys kaikille ja tervetuloa tähän hohto-tutoriaalin pariin. Tällä kertaa tehdään Da Vinci'sä tämä hohto, koska se on helppo tehdä siinä. Ei se ole kyllä mikään vaikea tehdä tuolla Apple Motionissakaan. Eli jos haluat tutoriaaleja tänne Apple Motioniin, niin pistä viestiä tuohon alas. Mutta Davinci, kun on ilmainen, hoks hoks, vink vink, ja tälleen ja helppo tehdä, niin lähdetään tekemään. Jees, eli mulla on tässä tämmönen projekti 1920-1080 ja ruutunopeutona on 60 fps ja 60 siksi, että saadaan mahdollisimman sujuva, nätisti sujuva animaatio aikaiseksi. Eli ensimmäisenä mennään tänne valikkoon tänne ylös ja oikealle vasemmalle. Ja täältä otetaan tämmönen fuusion somposition ja tuon se tähän aikajanalle. näin. Suletaan tuo. Ja tämä on viisi sekuntia oletusarvoisesti pitkä. Viisi sekuntia pitkä. Mennään tänne Fusion sivulle ja mulla on täällä jutskot auki. Tässä on tämä meidän sininen, sininen jana, meri ja autti. Ja täältä tuo on tämmöinen kuva, jutska, minkä minä tekasin tuossa. Raahataan se tuon näytölle, näin. Ja tämän voi tehdä sitten ihan mihin tahansa logoon, tekstiin, kuvaan, TMS mitä ikinä haluatkaan. Okei, ja nyt tähän näiden kahden noodin välille sitten tuota otetaan Shift ja Space. Ja tulee tämä hakukenttä ja tänne sitten GLOV, Glow, ja otetaan tämä ylempi, tämä yhden pisaran versio tästä näin. Lisätään se justiin näiden kahden noodin väliin ja sitten yhdistetään nämä tähän näin. Okei. Ja tähän glow noodiin sitten vetään täältä tämmöinen kuution muotoinen, neljänmuotoinen maski, klikkaa ja raahaa tänne ja yhdistä se tuohon glow noodiin Okei. Ja täältä oikeasta laajasta nyt pääset sitten tästä valikosta säätämään leveyttä ja korkeutta ja semmoista panna tätä kaapeemmaksi tuolleen pikkusen laitetaan korkeutta lisää ja kallistetaan vielä niin saadaan semmoinen mukamassa se hieno juttu ja sitten höyhennystä tästä tämä soft etke niin tämä höyhennystä pikkusen tähän että on vähän lystimmän näköinen tälleen näin ja seuraavaksi vien tämä maski tänne tekstin ulkopuolelle tuosta keskeltä. Ota keini ja raahaat sen tuonne noin. Ja kun tämä on viisi sekuntia pitkä, niin mä haluan, että se lähtee tästä kahden sekunnin kohdalta liikkeelle. Eli mulla on Fre, nyt tuo kursori tossa kohtaa, asetu. Jes siinä, niin mennään tänne center kohtaan ja täältä painetaan tätä keyframe-nappulaa, muuttuu punaiseksi. Ja tota, noin, siinä meillä on ensimmäinen pätkä, sitten mennään tota, tänne saan 60 framein kohdalle ja viiän tämä maski tänne tekstin toiselle puolelle. Se on siinä oikeastaan periaatteessa. Nyt meidän pitää vielä, kun tämä on aika tämmöinen tuota, olematon tämä efekti, niin meidän pitää säätää vähän tätä glow-vaihtoehtoa. Tässä voi olla, että ruutunahutus taas jumittaa vähän sen kattoon täältä. Pikkusen on kirkkaampi tuo H takaisin fuusiosivulle. Täältä laitetaan, tota, kattokaapa, No, se kirkastuu. Ei panna ihan täysillä. Pannaan tommonen nätti kirkas juttu. Tohon, olisiko siinä. Ja tota, siinä meillä on sitten tämä itse efekti, mutta tota, pikkusen viilataan vielä, eli mennään tänne ylälaitaan ja otetaan täältä splinee valikko auki. Ja sitten valitaan nämä ruksit tästä. Siinä näkyy meidän aika, tuo keyframeit. Ja hiiren nappipohojaan valitaan no kummatkin. Sitten painetaan S-nappia, saahan tuommoiset hantaakin tuonne. Sitten painetaan T-nappia, niin me saadaan numeriset ease in, ease out valikot ja ne saa veivata tuonne 60 kohdalle. pauttiaralla, rallaa. Noi. Ja tota, se on siinä. Nyt mennään sitten tänne edittisivulle takaisin ja katsotaan minkälainen tää on. Pistetään ihan täysruutu. ruutu. Hoplaa, tuolle se pyyhkäsee. Okei, eli tämmönen, tämmönen efekti Tällä kertaa ja tuota, ensi kerralla katellaan sitten jotain muuta taas ja se on siihen asti moro. Eyes in the sky. Gazing far into the night I raise my hand to the fire But it's no use Cause you can't stop it from shining through It's true Baby, let the light shine through If you believe it's true Baby, won't you let the light